Tervetuloa Tietoareena lehdistötilaisuuteen. Neljäs finaali Salahallissa on päättynyt. Salo Vilpas 8-2. Karhu Basket Kauhajoki 8-5. Sarja ensimmäinen vierasvoitto ja Karhu Basket johtaa nyt sitten voiton 3-1 paikalla. Miikka Marttinen ja Janne Koskinen. Viimeksi oltiin Miikka samassa tilanteessa tässä ja peli oli vähän erilainen silloin. Joo. Silloin tosiaan otettiin pataa ja nyt alkuun näytti meille jo todella hyvältä. Vilpas aika hyvin taisteli mukaan pelillä, pääsi johtoon. Tosi tyytyväinen, että meillä siinä lopussa ei selkäranka katkennut siinä, kun Vilpas laittoi pari kovaa koria ja oltiin jo tappialla. Cameroni löysi pari kolkkia sieltä ja sitten voitettiin peli. Mitkä oli ne voitavaimet tänne? Kyllä mä sanoisin, että siinä alussa se meidän puolustus ja siitä puolustuksessa saman tien hyökkäykseen lähteminen, se toimi meillä tosi hyvin siinä alussa. Salo alkoi vähän prässää siinä ja me ei saatu stoppeja, niin meillä sekos hyökkäyspeli aika lailla totaalisesti siinä. Mut en mä tiedä mikä tuohon voittoon sitten varmaan se, että Cameron Jones on aika kylmäpäinen kaveri, niin se oli nyt tällä kertaa voiton avain tuossa lopussa, että painoi pari aika kovaa koria sisään. Näin. Meinaatko tarjota kamerinoille linsat tuossa enomattua? Kyllä mä varmaan tästä ihan limppari voisin sille viedä tota. Sitten lehdistö. Ei muuta, kiitos. Jatketaan Janne kanssa. No niin, elikkä vieras voitto. Se on aika kovaa valuuttaa tässä sarjassa. Millä voitto tuli tänne? Heitettiin enemmän kolmosia sisään kuin vastustaja. Se oli ihan yksinkertaisesti näin tänään, että ei ole mitään. Me heitettiin 13 sisään, 48% vastustaja heitti 7 sisään, 32%. Ei, meidän pelaaminen ei ollut mitenkään laadullisesti tänään mun mielestä hirveän korkeatasosta. Me heitettiin siinä kaikki sisään tuntui sijoittelu alussa ja saatiin hyvä johto. Ja sen jälkeen Vilpas tuli pelin takaisin ja lopussa kovilla yksilön suorituksilla sitten kääntyi meille. Tosi tasainen peli lopussa ja taas sellainen, oltiin onnekkaita vähän tuolla Kauhajoella, niin tänään vähän sama tilanne siinä lopussa, mutta tietysti sitten kun on sitä rutiinia ja on korkeata yksilötaitoa myös joukkueessa, niin sitten kun on näitä hetkiä, niin sitten tämmöiset Cameronin kaltaiset suoritukset tuossa lopussa, niin voi joskus tuoda sen pelin niin kuin tänään kävi. Oliko ensimmäinen kymppi kauden parasta peliä? En mä tiedä, oliko se mitenkään kauden parasta. Me meni heitot sisään. Et se oli kaikki näyttää aina hirveän hyvältä silloin, kun heitto uppoo ja näin. Mutta ei mun mielestä puolustuksellisesti tänään, niin ja meidän aktiivisuus, meillä on vain 5 hyökkäyslevypalloa tuossa. Meillä on kuitenkin aika paljon heittoja myös sitten tänään. Että kyllä mä tuossa voin aika paljon. Mun mielestä niin joukkueen esitys olisi ollut niin voinut olla parempi ja meillä on kyllä parannettavaa tuohon seuraavaan peliin. Kerro maalikolle sen verran, mitä siinä tapahtui, että johditte 24 pinnalla, niin miksi se rupesi kääntymään siitä, jos et yksinkertaistetaan asioita, minkä takia Vilpas nousi ylipäätään peliin mukaan? Pakotettu heitto hyökkäyksessä ja sitten puolustuksessa muutamia kommunikaatiovirheitä ja Vilpas pääsi niihin paikkoihin. Että on sellainen tyypillinen, mitä meillä on ollut jossain kohtaa ottelu yleensä täällä, että ikään kuin se kontrolli vähän katoaa ja väärällä tavalla koitetaan ratkaista sitä tilannetta ja Vilpas pääsee kummaksi. Tänään se tapahtui siinä toisen jakson viimeisellä 5 minuutilla. Et totta kai se, että meillä oli iso johto, niin pelasti meidät nyt siinä tänään. Et jos sitten täällä olisi jäänyt se 15 pinnaa perään, niin tosi vaikea sitten sit enää kammeta takaisin. No, levypallopelaaminen on muuttunut tässä sarjan aikana, ainakin tilastollisesti Vilpas on nyt hallinnut sitä parissa viime pelissä. Näetkö jotain yksinkertaista syytä No mun mielestä Vilpas tulee aktiivisesti sinne hyökkäyslevypalloihin ja sitten tietysti niin kuin vaihtotilanteiden jälkeen niin meidän pitäisi vielä joukkueena olla niissä niin kuin keskittyä siihen, että me saadaan se levypallo ensin ja sitten vasta ruvetaan miettimään sitä hyökkäämistä. Ja sitten tänään oli mun mielestä tuossa sellaisia tilanteita, että mehän yksinkertaisesti niin vähän ruvettiin niin kuin varastamaan niissä tilanteissa, että pitää sulkea pelaaja ja varmistaa, että me saadaan se levypallo, että ihan niin kuin yksilötasolla pitää pystyä tekemään parempaa työtä siinä levypallopelissä. Vilpas on sitä parantanut sarjan edetessä ja jos ensimmäisessä pelissä niin me saatiin paljon niitä hyökkäyslevypalloja ja ikään kuin sillä kontrolloitiin peliä, niin nyt sen jälkeen sellaista ei ole enää ollut näkyvissä. No, Joona Hakamasta vielä aika pitkän tien, hänkin on kulkenut finaalitason pelaajaksi ja 12 pisteen tekijäksi näin
meritti siinä mielessä, että hän ei ole pelannut yhtään U19 mestaruussarjaottelua tai sitten yksi A, yksi B-divisioonissa, että hän on ollut silloin, kun itse tuli Kauhajalle, niin oli siinä junioripelaajana ja tietysti saanut olla joukkueessa, missä on ollut tosi kovan luokan ammattilaisia ja harjoitella heidän kanssaan. Ja sillä tavalla tosi poikkeuksellinen, että hänellä on hyvin vähän ollut sitä pelikokemusta. Tämä on niin kuin ensimmäinen kausi, kun hän on päässyt enemmän pelaamaan. Ja mä uskon, että tämä meidän systeemi tällä kaudella niin sopii hänen tyyliselle pelaajilleen. Et tänään se oli Joona, viimeksi se oli Eero. Et meillä on löytynyt tällaisia jokeripelaajia sitten, jotka on pystynyt. Et on, niin kuin sanonut aikaisemmin kaudella, niin tyytyväinen siihen, että nuori pelaaja niin tässä pudotuspeleissä niin en ole pelannut ihan samaa rohkeutta mitä runkosarjassa. Et se on niin aina valmentajana tosi hieno nähdä, ja hän ei liikaa kunnioita näitä vastustajan kokeneita pelaajia, vaan haastaa tosissaan. Ja tänään oli sitten Joona päivä. Yes, kiitos. Kiitos. Tietoareenan lehdistötilaisuus jatkuu. Paikalla vilppastaa Roope Ahonen ja Sami Toiviäinen. Roope, surkea alku, hyvä nousu, niukka tappio. Mitkä on nyt ensimmäiset aatteet peliäkin? Totta kai harmittaa, että tiukka häviö taas. Varsinkin kotoa, niin se on kun Kauhajoki vastaan antaa se 24 pinnan eteen, niin sieltä on aika kova työ tulla takaisin. Sieltäkin taas kammettiin ihan viimeisen heittoon ja hävittiin, mutta onneksi on vielä 3 peliä jäljellä. Poikkesiko tämä peli sun mielestä jotenkin aikaisemmista? Tietysti Kauhajoen hyvyys ensimmäisellä puolella oli aika murskaa. No joo, ja kyllä meidän niin puolustus mun mielestä oli todella huono ja hyökkäyksessä pomputtiin palloa ja sitten puoliaan, niin Sami sanoi, että ruvetaan liikuttamaan palloa ja tekemään töitä puolustuksessa, niin voidaan pärjätä. Niin se auttoi, mutta Kauhajoen vastaan pitää tulla 40 minuuttia, että ei auta, että pelaa 20 minuuttia niin surffailee, että se ei 20 minuuttia pelaa. On aika vaikea voittaa. Lähdistä. Ei, paikasta tyhjennettiin aikaisemmin. Joo. Kiitos. No niin. Toinen niukka tappio. Oliko mitään yhtäläisyyksiä edelleen? No, ei oikeastaan. Että eihän me edellisessä pelissä jääty noin pahasti jalkoihin. Minuuteilla 5-15. Aika lailla. Siinähän se peli ratkesi tänään. Heiltä onnistui. Toki ekalkympeli he heitti todella hyvin. He jatkoi sitä vielä joku sen minuutin. Sen jälkeen oltiin aika purjeissa. Yritettiin ruveta korjaamaan asioita nopeammin. Ja kun ei saatu palloa koriin, niin tuska kasvoi. Ja tehtiin myös puolustuksellisesti. Ennen kaikkea Severi Kaukiaisen palloskriini puolustustilanteessa. Niin aikamoisia mokia ihan suorastaan, että päästettiin Severi hallitsemaan peliä siinä kohtaa ja pallo löysi kyllä tiensä oikealle pelaajalle. Sitten Leiriski. No mitä te lähditte tekemään paremmin sitten siihen 24 pinnan tappioasemassa? Kysyi Janne jotain vähän samaa, mutta että mitä teidän näkökulmassa, mitä teille rupesi konkreettisesti tapahtuu parempia asioita? Kaivettiin takataskusta 221 prässi, joka sekoitti sen verran Kauhajokea, että he rupesivat hätäilemään hyökkäyksessä ja sai pallon ohi. Päästiin siitä vähän paremmin juoksemaan. Me lopetettiin se epäröinti hyökkäyksessä. Me pomputettiin varmasti etenkin 4-4 vielä vähän liikaa, mutta me saatiin kuitenkin pallo liikkeelle. Me saatiin pallo paljon parempiin asemiin niin kuin hyökkäyksellisesti. Ja, et siinä oli niin kuin iso muutos ja totta kai se nyt oli se ajatus, millä me peliin lähdetään. Se ei nyt tänään kyllä toiminut aluksi millään ja sen jälkeen päästiin kuitenkin jo johtoon ja sitten tuli Cameron Jones ja laittoi muutaman aika kovan korin, niin siinähän se peli ratkesi. Kysyin Roope Ahoselta, että mistä tämmöinen Roope Ahonen löytyi, niin hän tyylilleen uskollisen rupesi puhumaan joukkueen hyvästä tekemisestä ja näin, mutta kerro sä, että mistä tämä Roope Ahonen, tämän illan Roope Ahonen löytyi? No se varmasti löytyi sieltä, että nyt alkaa olla niinku vaivat takana ja lähestulkoon kunnossa. Ja ei meillä nyt tänään
meidän takamieskaksikosta toinen oli ok ja toinen oli vähemmän ok, niin sen jälkeen Roope sai myös vastuuta isommin, niin osasi myös käyttää sen tänään kyllä hyväksi. Mites Woodin viides virhe, paljonko vaikutti peliin? No vei meiltä tietysti yhden option hyökkäyksessä pois, mutta ei missään nimessä pidä antaa tuomarille tuollaista mahdollisuutta. Noit tuli varmaan 2-30 tässä pelissä ja sitten kun annat noin selvän hitaan tilanteen vielä, niin kyllähän se vihelletään pois. Et jos niitä 10-30 vihellettiin, niin turha virhe ihan niin kuin kaikin puolin. Ei kauhean iso, mutta virhe kuin virhe. Yes, kiitos. Kiitos. Kiitos.